Morjesta, morjesta kaikille vaan. Ajattelin tässä nyt taas nyt preitä aloitella. Kattelin vanhoja pelihyllyjä tuossa noin ja huomasin, että kato perkele, tämmönenkin on. Ja kävin netistä katsoa, että toimiiko tää Windows 7. Niin nähtävästi toimii, kun tässä nyt ollaan. Niin ajattelin tätä nyt vähän aloittaa. Se on vain yksi huono puoli, että vaikka tässä videossa on tuossa aspect ratio, vaikka sen saa tuohon widescreen muotoon, tähän molempa 16, 9 ja 10, niin se ei pistä sitä. Tää pysyy samana, sitten kun pistää ton niinku se 16-9 ja yrittää etsiä täältä sen 1920x1080, niin se joku ei oo siinä, joskus se tulee siihen. Joskus se löytyy, niin painaa apulla, niin se heittää sen niinku pienimmälle resolle, mitä on. Eikä se pidä sitä siinä, että joutuu nyt menee tässä tämmöisellä vähän venytetyllä mulla. Mutta teillä tuossa niinku YouTubessa ja sitten se on mustat raidat sivussa, että siinä sitten ei oo mitään. Eikä mitään, mä testasin tätä ihan tuohon peliin alkuun asti, että hyvin näytti toimivan, niin eikä siinä mitään sitten. Ei pääse Cherokeellakaan. No, ei se väli. Oikeastaan. The world is full of stories, and from time to time, they permit themselves to be told. What are you looking at? Real tough guy. Can't even tell her you love her. I gotta get off this damn reservation. If she'd just come with me, it'd all be different. It'd all be... Listen to yourself. Who do you think you're kidding? Tommy, get your ass out here. Kysymys. Ketä muistuttaa? Pystykö kattomaan sivusta? Ei se kato ylöspäin. No. Mistä tää vesi virtaa? Doesn't anyone ever clean this place? Niin, joo. Taas meni eri paikkaan. Ketä muistuttaa? Olisiko se näyttää kuin ihan tolta vitun... Perkele. Tolta vitun... Johnny Estacado. Eiku... Jackie! Jackie Estacado. Oh, gross! No niin, hauskaa näitä heitä. Kusivettä, kusivettä. Läpsitä. Minkähän vuoden... Mä en muista, minkä vuoden peli tää ees on. Tää niinku... Ei kai tää nyt kauhean vanha voi olla, kun tää näin hienolta näyttää. Sugar and spice. My ass. Huh? Sukkää? Voi spituun. The evening of drunken country music with Dodi. Saikohan noita... Ei, vessanpönttö. Splitch. Ei vittu, mieti menee distraktoiduksi näihin kaikista. Looks like Jen's running low on Ryan Red. Onko se sitten? Ryan Bowman. Ryan. Missä täällä on Ray? No ei vittu, mennään nyt eteenpäin, mä eksä tapella. Tommy. Benici? What are you doing here? I sense great change on the winds. I came to warn you. Save it, grandfather. You know I don't go for that shit. Listen, Tommy. You cannot turn your back on your heritage any longer. It will give you strength. Strength? For what? To save yourself. To survive. Survive? What are you talking about, Anisi? Go home. My place is here, by your side. You will have need of me this night. Sure. Whatever. Groovy. Man, Jen's let this place slide. Worst Indian casino ever.
Hyvää musiikkia kuitenkin. What? Ui vittu, tää pystyy pelaa. Vähän erilaista Blackmania. Mikähän toi runa? Tää on se. Ei vittu nähty. Hyvä tuuli käy. Rune Man! No niin, nyt mä vasta hokasin. Rune Man, Back Man. Se pelaa vieläkin sitä niinku. Ei seur... Sitä... Spin! Mistä mä voit? Noistako? Ei se väri. Missä mun rahat näkyy? Siis omat rahat. Sato. Tuollahan ois ollu omena. Ja tässä... Pelataan peliä peli sisällä, että... Mitä mä näille teen? Mitä? Mitäs tämä? Pokeri. No niin, sulhän on nopea. No vittu, näetkö se tota? Pelaa nyt tää. Kerta. Ei sitten pelata. Man, they need some new tunes in this thing. Ei saatana, pystyykö tätä... Judas Priest! Who picks this stuff? No ei ainakaan toi, toi no. Scott Screen. 7 Mary 3. Fuck. Halifax. Countdown. Soil. Clutch. Direct zone. No, se viimeinen. Muutama hassu. Dev. Slow night tonight, huh, sugar? Not since you two studied. Shut up! Hey, you sell any of that red engine shit? My wife loves that turquoise crap. This is a bar. We don't sell jewelry. Hey, maybe she's got something else for sale. Nothing either of you could afford. Drink up. Turpakin mä haluan katsoa TV:tä. Earth to Tommy. Joo, joo. Kaksi kanavaa. Mikä tylsä. Got some shitty weather out there. No niin, no. Tommy, en tule. Me soittaa. Whoop. Ylös, ylös. Ei vittu. Oh, kai nyt pitää mennä puhua. What's up, babe? Did you come in here for a drink? Onks toi? Or to dump your dirty tools on my nice, clean bar? Sorry, babe. Onks toi saamari joku... Haltia? Hey, korvaton se. Queens with Red. How about a couple more beers over coming, here? Girl. Mä pelaan. Mitähän mun pitää tehdä? Pääseekö tänne? Nope. Nope. Tuo on vessa, sori. Vessa. Enissi, onks sulla asiaa? Jen loves you, you know. She has a hell of a way of showing it. She is Cherokee. She is bound to this land. Asking her to leave is asking her to give up a part of her soul. But doesn't she want something better than this? To be among one's own people. To truly know where you belong.
If there is something better in this life, I have not seen it. That's because you never left. Se pyörii tätä samaa pätkiä. Yaniwaya sensed the coming of the storm. Any what? Wolves. Something spooked them. Hey, Tommy! Mitä nyt taas? So, did you think about what I said? Tommy, not this again. Come away with me. Just for a few days. Off come the reservation. Why can't we just be together here? You know why. I hate this place. It's a goddamn cage. It's no way to live. This place is my home. My job is here. My family is here. Do you think you're saving me by taking me away? I'm Cherokee, Tommy. Just like you. You should be proud of that. Tämä on mafioosa, tämä I know the tribe's important to you. It's just... it's never meant anything to me. Hey, Pocahontas. Let's have two more Cobras over here. Last call, boys. Already? 1-5-8. Ei ole lähelläkään. Time for you boys to leave. Have you been wagging that pretty little ass at us? I don't think so. Hands off! Tommy, do something. One little kiss. Where's the harm in that? Fuck off! Ooh, where's that famous engine hospitality, huh? Don't touch her. All right then, Chief. You want it? Come get it. Uh-uh, it's on now. Huh? Wait! Wait! Ha-ha! Hey. Now, Tommy, are you crazy? You could have killed them. Maybe I should. That's not what I meant. Whoa. You have to. What the hell? You guys okay? Interrupt this program to activate the emergency alert system. Please stay tuned for important information. And we're just now getting word that several similar objects are being sighted in the skies over North America. Now this is becoming... Shas. Woo! Oli, hyvä musiikkia tähän väliin. Wow! Ui, auto? Wow, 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 hei, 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 hei. Nää, ne on ufot. Niin saada. Release it! They come to fence the land of all living things! Red water! Noin ei varmaan saa osua! Aliens?